Mä rupesin tässä kattelemaan, että täällä on autossa jäänyt näköjään nämä akunnavat ottamatta irti, vaikka muistelin kyllä, että nämä olisi otettu tätä pois. Tää on aika huolestuttavaa, kun katsoo millaisia jännitelukemia. Tää näyttää noista 2 volttia. En tiedä, tulee, mahtaako tästä akusta nää tulla kalua. Tää jotenkin vaikuttaa siltä, että on jotenkin vähän pullistuneen näköinen. Toivon mukaan tää nyt ei ihan oikeesti ole jäässä, nimittäin sitten tästä ei ole kyllä mihinkään. Mutta täytyy katsoa, mitähän se mahtaisi tehdä, kun lyödään se laturin perään. Ottaisiko se yhtään varausta vastaan? Katsotaan nyt, tapahtuuko täällä yhtään mitään, kun lykkään tästä tää laturi päälle. Noin, se on siellä ja höm. No ei se kyllä paljon virtaa mene, että tuolla kyllä ilmeisesti meni virra päälle sitten kuitenkin autoon, mutta tää kyllä vähän huolestuttavalta, että tästä ei välttämättä tule kyllä kalua tästä akusta. Mä en kyllä tiedä, mitähän tällä mahtaa olla ikää. Viimeisestä talvena kyllä täällä starttaisi vielä ihan ongelmitta vähän kovemmillakin pakkasilla, mutta kai se on tietysti tunnit tullut. Saattaa olla, että tunnit on tullut nyt täyteen. Varmaan kyllä vähän käyttäjä huolimattomuuttakin on ollut, kun unohtunut ottaa tää pois kokonaan. Akku saa muuten latautua tuossa. Mulla on nyt on laturissa kietoa näyttää, että jotain 4 ampeeria sinne menisi. No, toi mittari nyt on aika epämääräinen, ettei sinne kyllä oikeasti ihan niin paljon taida mennä, mutta yli 2 ampeeria kuitenkin mä tuossa jossain vaiheessa mittasin, että tuolla pihtivirtamittarilla. Ja sekin tietysti on aika epätarkka tämmöisellä, kun ei puhuta mistään 10 ampeerien virrosta, mutta saa nähdä, että saataisiko tuosta nyt vielä kalua, että vai pitääkö sitten ihan suosiolla saman tien mennä kauppaan nostaa uusi akku.